Minä olen Eija Kalliala, lehtori Haaga-Heliassa. Olen opettanut verkossa yli 10 vuotta ja koordinoinut tieteen yhteistyötä, jossa 14 ammattikorkeakoulua kehittää yhteistä verkko-opetusta. Ja saimme opetusministeriön ja opetushallituksen verkko-opettamisen kehittämisen laatupalkinnon vuonna 2002. Ja olen kirjoittanut näistä verkko-opetuskokemuksistani verkko-opetuksen käsikirjan, joka myös on Finlekturan kustantama. Blogia olen kirjoittanut pari vuotta ja käyttänyt näitä blogiartikkeleita niin myös jonkin verran oppimateriaalina. Ja sosiaalisen median välineiden käytössä olen ollut mukana sekä opetuksessa että sitten tässä tieteen yhteistyössä. Joo, mun nimeni on Tarmo Toikkanen. Toimin oppimisen tutkijana taidettelussa korkeakoulussa, medialaboratoriossa, oppimisympäristön tutkimusryhmässä. Sosiaalista mediaa olen varmaan käyttänyt 90-luvun alkupuolelta asti. Silloin sitä ei kyllä kutsuttu vielä sosiaaliseksi mediaksi, mutta ei se meitä estänyt. Ja tässä sitten muun työn ohella olen sitten muun muassa opettajakouluttajana toiminut näissä sosiaalisen median asioissa. No Tarmo, kun sinä olet näin kauan käyttänyt tätä sosiaalista mediaa, niin mitä se oikein on? Niin, sosiaalinen media on semmoinen hypetyssana, vähän niin kuin web2 tai blogit ja wikit, niitä vähän heitellään vähän turhankin kerkeästi. Mutta tähän on itse asiassa aika hyvä vastaus, koska meidän Medialabrassa valmistui gradu juuri vuodenvaihteessa, Jussi-Pekka Erkkolan gradu sosiaalisen median käsitteestä, jossa hän on sitten tutkinut asiaa ja selvitellyt, mitä se sosiaalinen media oikeasti tarkoittaa. Ja vastaus on aika yksinkertainen. Sosiaalinen media on prosessi, jossa yksilöt ja ryhmät rakentavat yhteisiä merkityksiä sisältöjen, yhteisöjen ja verkkoteknologioiden avulla. Eli kyseessä ei siis ole viestintäkanava tai julkaisu, eli se, että joku kirjoittaa blogiin yhden tekstinpätkän, se ei ole vielä sosiaalista mediaa, se on ehkä verkkopäiväkirja. Mutta sitten kun se blogi on interaktiossa muiden blogien kanssa ja kommentoidaan ristiin ja päästään siihen yhteiseen tiedon rakenteluun, niin sitten voidaan puhua sosiaalisesta mediasta. Eli kyseessä on prosessi ja siihen liittyy jaetut sisällöt, yhteisöt ja verkkoteknologiat. Mutta joo, se on sosiaalinen media. Sitten kysymys kuuluu, että mitä tekemistä sillä opetuksen kanssa? Niin, eikö sun valtaosa nuorisosta ole tällä hetkellä jo sosiaalisessa mediassa vai miten? On, joo. Mä just tarkistelin esimerkiksi IRC Galleria tai Galtsu on Suomen nuorison suosituin verkostoitumispalvelu. Teini-ikäisistä yli 60% käy siellä päivittäin. Eli ne, jotka sillä harvemmin käy, on itse asiassa vähemmistössä. Ja odotellaan muutaman vuosin teini. On sitten aikuisopiskelijoita 5 vuotta eteenpäin on työelämässä, tai vähän nopeammin valmistunut nykyään. Ja 20 vuoden päästä ne on päättämässä tämän maan asioista. Niin, ja minä kun kuukausi sitten ja vuosi sitten kysyin Haaga-Helian opiskelijoilta, että minkälaisia viestintävälineitä he käyttävät, niin vastanneista kertoi päivittäin käyvänsä sosiaalisissa verkostopalveluissa vuosi sitten 30% ja kuukausi sitten jo 40%. Eli siinäkin näkyy, että tämä sosiaalisen median suosio on kasvamassa. Aivan. Et se on kuitenkin luonnollinen viestintämuoto sekä nuorille aikuisille, miksi myös aikuisille vanhemmillekin. Ja jos me viemme opetusta tuonne sosiaaliseen mediaan, me viemme sen ulos oppilaitoksen seinien sisäpuolelta, luokan seinien sisältä ja suljetulta oppimisalustoilta avoimeen verkkoon, sinne jossa opiskelijat kohtaavat asiantuntijoita, työelämän asiantuntijoita ja eri alojen asiantuntijoita ja saavat heiltä paljon sellaista tietoa, mitä ei löydy välttämättä kirjoista tai artikkeleista tai googlettamalla netistä. Tai opettajalta. Aivan. Ja sitten kun opiskelijat vievät näitä tuotoksiaan verkkoon, niin he voivat myös esitellä niitä näille asiantuntijoille ja omalle verkostolleen. Että minun opiskelijani tekivät vuosi sitten verkkopalvelun asiakkaalle, asiakasorganisaatiolle, ja eräs opiskelijaryhmä valitsi sosiaalisen median välineet tähän toteutukseen. Ja toteutus tietysti ylitti asiakasorganisaation odotukset,
Ja eilen illalla, kun katsoin tätä toteutusta, niin huomasin, että opiskelija, joka oli sen tehnyt, oli linkittänyt sen omaan portfolioonsa. Mutta kun me menemme tuonne verkkoon, niin opettajahan on nimenomaan pedagogiikan asiantuntija. Me olemme kirjoittaneet tuohon kirjaan ensimmäisessä luvussa hyvin paljon tästä opiskelijalähtöisestä yhteisöllisestä pedagogiikasta. Ja opettajahan tietää, mitä hän opettaa, kenelle hän opettaa ja miten hän opettaa. Eli hänellä on näkemys siitä omasta pedagogisesta lähestymistavasta. Jos sosiaalinen media sopii ja istuu siihen, niin opettaja voi ottaa käyttöön näitä välineitä. Mutta niitä ei pidä ottaa käyttöön niin, että kun wikit ja blogit on kivoja, otetaan ne, ympätään ne tähän oppimisympäristöön ja käytetään niitä, ja eikä mietitä, mitä siellä tehdään. Eli liian paljon näkee verkossa tällaisia, että on perustettu blogia, sinne on kirjoitettu se yksi opettajan keskemä referaatti, ja siellä ei ehkä ole edes niitä opettajan kommentteja siihen. Niin, siis viesti ei ole, että kun täältä lähdette, niin kaikki sosiaalisen median opettamaan, vaan että lähdetään miettimään, että mitkä on ne opetustavoitteet, mitä oppimistuloksia niistä halutaan saada, kuinka ne kenties voisi parantua, ja ne paranee uusilla tai paremmilla opetusmenetelmillä. Ja sitten ruvetaan miettimään, että millaiset välineet voisi tukea näiden menetelmien käyttöä, ja siellä sitten sosiaalisen median välineet voi olla avuksi. Mutta sosiaalisessa mediassa on myös omat vaaransa. Niin, meillä on tuolla kirjan osa 3 käsittelee tietoturvaa, tietosuojaa, netikettiä. Siellä sitten käydään lävitse roskapossit ja virukset ja rootkitit ja troijalaiset ja nigerialaishuijaukset ja kaikki muut. Ei, tarkoitus ei ole pelotella, mutta tavallaan on hyvä, että opettaja on tietoinen siitä, mitä kaikkea sieltä löytyy. Sieltä löytyy kaikki maailman hyvät asiat ja kaikki huonot asiat. Kyllä ne ei ole ikinä rikollisliiga, on siellä netissäkin toiminnassa. Eli pitää vähän tietää, missä kulkee ja mihin uskoo. Se on vähän niin kuin lähtisi etelän matkalle, että sinne mennään kokemaan jotain, mitä kotona ei voi kokea, mutta sitten pitää tietää, että siellä niin kuin lompakkoa ei säilytetä takataskussa, kun ollaan siellä basaarissa. Eli vähän semmoisia niin kuin vinkkejä matkalle, että kuinka siitä matkasta tulee semmoinen onnistunut kokemus. Niin, eli jos opettaja vie opiskelijansa sinne sosiaaliseen mediaan, niin pitää vähän toimia niin kuin etelän matkaopas ja varoitella näistä vaaroista, että lompakkoa ei pidetä takataskussa. Niin, tietysti jotkut opiskelijat voivat tietysti olla hyvinkin niin kuin tuttuja jo täällä, mutta toisin kuin aina välillä kuulee, niin ei ne kaikki nuoret ole velhoja tietokoneiden kanssa. Että kyllä sieltä löytyy nekin, jotka eivät osaa englantia, eivät käytä tietokoneita. Eli sekin on sellainen, mikä opettajan täytyy ottaa huomioon. Ja sitten vielä yksi varoituksen sana, että jos tehdään aikuiskoulutuksessa yritysprojekteja, joissa on luottamuksellisia tietoja, niin minä ehkä en ensimmäisenä veisi näitä Facebookiin tai Second Lifeen, vaikka sinne voikin perustaa näitä suljettuja ympäristöjä. Että viime keväänä, kun meillä oli Haaga-Heliassa, opiskelijat tekivät yrityksille luottamuksellisia projekteja, niin he olivat huolissaan jo oman oppilaitoksemme oppimisalustan tietoturvallisuudesta. Pitäisikö kertoa niin siitä, miten tämä kirja saatiin aikaan? Siis miksi kirjoitimme kirjan tällaista aiheesta, josta itse asiassa Anne Rongas toteaa omassa opeblogissaan, että kohde on liukas kuin saippua. Niin, tämä tosiaan viime keväänä, kun mulle tultiin ehdottamaan, että mitä jos tämmöistä kirjaa kirjoittaisi, niin vähän mietin, että haluaa nyt, että miksi, että kaikkihan se tieto on avoimesti ilmaiseksi saatavilla siellä netissä. Kelaan sitten hetkeä, niin tosiaan se kaikki on siellä netissä, että se on siellä parissakymmenessä blogissa ja wiki-artikkelissa, että missä tieto lähtee se, että sen tiedon kerääminen vaatii itse asiassa aika paljon asiantuntemusta siitä sosiaalisen median rakenteesta ja kulttuurista. Että kyllä itse asiassa tämmöiselle kirjalle, jossa se kaikki on pakattu koherentiksi kokonaisuudeksi jäsennelty ja helposti ymmärrettävää muotoa, niin sille on ihan oikeasti tilaus. Joo, eli tämä kirja on kirjoitettu niille opettajille, jotka eivät vielä ole kovin sinuja sosiaalisen median kanssa, mutta ovat kiinnostuneita siitä. Eli siellä on hyvin jäsennelty nämä eri välineet ja ihan kädestä pitäen näytetään, miten ne saadaan haltuun ja myöskin sitten esitetään, että mitä niillä voisi tehdä siinä opetuksessa, eli annetaan erilaisia vinkkejä. Joo, lopullisia vastauksia vaikea antaa, mutta vinkkejä, ajatuksia ja pohdittavaa sieltä kyllä löytyy. Niin, voisi varmaan se kirjan
kirjoitusprosessista nopeasti sanoa jotain. Joo, eli se on yksi esimerkki myös, miten sosiaalista mediaa voidaan käyttää. Eli viime keväänä huhtikuussa ITK-konferenssissa keskustelin Kirsi Koskelinin Finlekturan kustannustoimittajan kanssa tästä kirjan ideasta. Ja sitten kesäkuussa, kun Tarmon kanssa menimme pienen Annan 2-vuotissyntymäpäiville Tampereen lähelle Helsingistä, niin automatkalla 2 tuntia keskustelimme sitten siitä, että mitä tässä kirjassa voisi olla ja miten se asiat kerrottaisi ja miten ne pitäisi jäsennellä. Ja sen 2 tunnin automatkan aikana meille molemmille syntyi selkeä kuva siitä, minkä näköinen tämä kirja voisi olla. Ja tämän jälkeen mentiin itse asiassa Google Docsiin. Jos palveluille tuttu, niin kyseessä on Googlen tarjoama verkossa toimiva tekstin käsittely tai toimistodokumentin käsittelypalvelu, jota voi käyttää ihan selaimella. Ja tosiaan sitten käsikirjoitus naputeltiin sillä Google Docsissa, kumpikin pystyy kotona, missä nyt sattuu olemaankaan koneen ääressä kirjoittamaan, kun on aikaa, olemme sillä samaan aikaan tai eri aikaan, että välillä sitten kirjoittaa peräkkäisiä tekstikappaleita, siinä sitten näkee, kun toinen kirjoittaa toisella puolella Suomea siihen tekstiä viereen. Näin. Joo, ja sitten sinne kirjoitettiin myös alkuun sitä dokumenttia, että mitä on päivitetty milloin, eli päivämäärä ja kuka päivitti ja mitä kohtia suunnilleen. Ja samoin kirjoitimme sinne väliin kommentteja Tarmo sinisellä, minä keltaisella tai päinvastoin, eli että ne erottui sieltä sitten kommentteina. Ja meillä oli myös pari viikonlopputapaamista, että istuttiin meillä keittiön pöydän ääressä 2 läppäriä vierekkäin, molemmat kytkettyinä tänne Google Docsiin, ja kirjoitimme samalla ja keskustelimme siitä. Ja samoin sitten, kun iltaisin tai yhden pikkutunteina kirjoittelimme ja huomasimme, että toinen on samaan aikaan kirjoittamassa, niin saatoimme soittaa toisillemme ja keskustella esimerkiksi näistä käsitteistä, puhummeko opiskelijoista vai oppijoista ja puhummeko blogaamisesta vai blokkaamisesta. Me päätyimme blogaamiseen, mutta Helsingin Sanomat blokkaamiseen. No, meillä on tiukka kisa Helsingin Sanomien kanssa sitten. Mutta joo, mutta on silleen hyvä esimerkki, että tässä nyt tämä oli selvästi hyödyllinen työkalu, ettei tarvinnut lähetellä Word-dokumenttia sähköpostiliitteen edestakaisin ihmetä, että kuka nyt muutti mitä ja mitenkäs näin, että saadaan sovitettua toisiinsa, vaan tosiaan pystytään kirjoittamaan aika vapaasti. Mutta myöskin esimerkki siitä, että ei se uusi sosiaalisen median väline korvaa niitä vanhoja. Et sen lisäksi, että tehdään Google Docsissa, niin meillä oli käytössä sähköpostia, skypeä, puhelinta, tekstiviestiä, tapaamisia naamatusten. Eli tavallaan sosiaalinen media laajentaa sitä välinevalikoimaa, joka teillä on, että eikä korvaa niitä vanhoja mihinkään. Joo, ja nyt me voitaisiin mennä sitten tähän, ollaan käyty lävitse kirjan luku 1 ja 3, sitten tämä luku 2. Luku 2 on, tai osa 2 on aika iso, se on itse asiassa 2/3 kirjasta on otsikolla sosiaalisen median mahdollisuudet, joka on jaettu noihin 9 teemaan, jotka tuossa näkyy. Jokaisesta teemasta käydään lävitse sellainen kuin yleiskatsaus siihen, mistä siinä on kyse, mikä se kulttuuri siellä on, kuinka se on kehittynyt. Otetaan erinäköisiä vinkkejä, että miten sitä voisi opetuksessa käyttää. Kerrotaan, mitä välineitä tähän liittyy. Ja sitten käydään yksi keskeinen väline ihan tarkkaan läpi kuvakaappausten kanssa, että kuinka esimerkiksi kuinka perustat blogin blogger-palveluun tai kuinka otat uutisten lukuohjelman käyttöön ihan vaihe vaiheelta, että se varmasti onnistuu. Ja varmaan me heitään jotain noista käymään lävitse silleen noista aiheista vähän tarkemmin. Mä oon nyt rakennettu silleen tavallaan niin kuin hyvään järjestykseen tutustumisen kannalta. Ja mun mielestä ehdottomasti se, mitä ensin pitää tehdä, niin ensin pitää ottaa ne RSS-uutisten lukuohjelmat käyttöön. Eli ei niin, että sukelletaan sinne ja mennään liittymään kaiken maailman yhteisöihin ja muihin, ja sitten hukutaan siihen tietoturvaan, vaan ensin otetaan käyttöön tehokkaat uutisten lukuohjelmat tai palvelut, jolla saadaan ne syötteet niistä vikeistä ja niistä blogeista ja niistä yhteisöistä, joissa ollaan mukana tai jotka meitä kiinnostaa, jolloin ne saadaan sitten, niin kun pystytään niin kun päivittäin seuraamaan vaikka 200 blogia tehokkaasti ilman, että siihen menee varttia enempää, niin kuin minä teen. Joo, ja mä kerron kollegoilleni vuosi sitten, miten siis verkko-opetuksesta ja sosiaalisesta mediasta, ja näytin tätä omaa lukuohjelmaa, niin mä olin edellisen iltana lukenut sieltä kaikki syötteet, ja kun aamupäivällä sitä näytin, niin siellä oli se monia kymmeniä, lähes 100 uutta syötettä, ja eräs kollegani tuhahti, että kuka tuolla se kaikkia ehtii lukea. Mutta siis näihinhän kannattaa suhtautua ihan niin kuin päivän lehteen, että eihän sitä lueta kannesta kanteen, vaan siis selataan otsikot ja luetaan ne, jotka kiinnostavat.
Ja jos kotiin tulee pari lehtiä, silloin kun mä olin lapsi, meille tuli 10 lehtiä, eri kielisiä lehtiä. Harvalle tulee enää nykyään kotiin niin paljon lehtiä, ehtii niitä lukea. Mutta todella tällä uutistenlukijalla voi tilata eri kielisiä, suomenkielisiä, ruotsinkielisiä, virokielisiä, englanninkielisiä, saksankielisiä lehtiä itselleen ja lukea ne asiat, mitkä kiinnostavat. Niin, ja ei tarvitse tilata sitä koko lehteä, että voi tilata sieltä pelkästään sen kulttuuriosaston tai pelkästään sen urheiluosaston, riippuen siitä, mikä kiinnostaa. Mutta tosiaan joo, eli tuossa ykkös- ja kakkosluvuissa käydään läpi nämä uutislukuohjelmien käyttö ja sitten myöskin nämä suoratustoiminnot, eli teidän ei tarvitse oikeasti tilata 200 blogia, jotka teitä kiinnostaa, sitten seurata niitä. Riittää, että teitte yhden ihmisen, joka lukee niitä samoja 200 blogia, jolla on samat kiinnostuksen kohteet kuin teillä. Ja seuraatte tätä ihmistä, joka omassa blogissaan poimii esiin ne helmet, mitä hän löytää. Eli siellä siitä tavallaan tulee tämä koko sosiaalisen median vahvuus, että kun siellä on muita ihmisiä, jotka tekee samoja asioita, niin niitä voi hyödyntää, kun ne tehdään avoimesti. Ei tarvitse omaa aikaa siihen käyttää. Ja voitte kopioida ne hänen bloginsa sitten helmensä omaan arkkuun. Joo. Hypitään nopeasti ohi, tuossa voi nopeasti. Tuossa välissä kolmosluku käsittelee blogeja, mikrobloggausta, blogeja, vlogeja ja kaikkia muita variaatioita ja mitä siitä on kehittynyt. Nelosluvussa yhteistyöalustat, wikit ja muut vastaavat. Vitoseen kuuluu sitten multimedia, kuvat, äänet, videot, videoneuvottelut, esitysdiat, YMS. Kutosessa käsitellään viestintää, eli vähän perinteisempi viestintä, mutta sitten näitä uusia pikaviestimiä ja muita tekniikoita. Ja sitten sieltä tulee sosiaaliset verkostot, yhteisöt ja virtuaalimaailmat. Eli mennään aika pitkälle ja aika niin kuin haastavinkin kokonaisuuksiin loppua kohti. Ja sitten tämä 9 on oppimisympäristön koostaminen sosiaalisen median välineen. Eli siinä vähän niin kuin pohditaan sitä, että okei, että jos sä nyt rakennat kurssin ja tarvitset N-välinettä, yleensä nyt ei ole kuin 2, 3, 4, 5, no voi nyt olla enemmänkin, mutta siitä helposti tulee aika sekava kokonaisuus. Eli se on semmoinen, mihin kannattaa vähän käyttää aikaa ja miettiä. Niin, että siitä ei synny semmoinen sirpaleinen kokonaisuus, että yhtä asiaa tehdään tuolla ja toista tuolla ja kolmatta tuolla ja opiskelijalle ei ole mitään käsitystä siitä, että miten nämä asiat liittyvät toisiinsa, vaan siis opettajan asiantuntemusta tarvitaan siihen, että todella niistä tehdään semmoinen opiskelijalle toisaalta luovuuteen kannustava, mutta toisaalta turvallinen ympäristö ja kokonaisuus, joka opiskelijan on helppo hahmottaa. Aivan. Ja onneksi siis kaikkea tarvitsee itse miettiä alusta asti, että netistä löytyy hirmuinen kasa ulkomaisia ja kotimaisiakin kurssitoteutuksia. Kun ne on tehty sosiaalisessa mediassa, ne on avoimia. Te voitte päästä itse katsomaan, että miten ne on joko miten etenee juuri tällä hetkellä tai mitä siellä on syntynyt. Ja voitte ottaa niistä sitten mallia. Aika yleinen komponentti näyttää nykyään olevan niin pienyhteisö plus Wikispaces, wiki-alusta. Ne yhdistämään saa jo aika hyvän paketin, jossa on hirmuisesti palveluita siihen. Sitten vähän tarvitaan pientä ehkä heittää kylkeen vähän tarpeesta riippuen. Videoneuvottelut esimerkiksi. Videoneuvottelut, linkkejä, joko palveluita, muuta. Kyllä. Ja nyt jos sieltä puuttuu kuva, mutta ei se mitään. Oikeastaan sitten voisi lopuksi mainita vielä meidän verkkosivut. Eli kirjalla on verkkosivut www.sosiaalinenmediaopetuksessa.fi. Joo, eli silloin kun tämä kirja oli menossa painoon, niin Tarmo totesi heti seuraavan viikonloppuun, että hups, tuo asia jo muuttuikin. Niin, se maailma tuppaa liikkumaan. Onneksi tässä tapauksessa kyse oli oikeasti ihan yksityiskohdasta, kun siinä oli pari viikkoa oltiin sitä käsikirjoitusta viilattu, niin sitten kun se oli just kohdallaan, niin sitten heti viikon päästä tietysti yksityiskohdat muuttuu. Nyt tähän mennessä, kun on pari kuukautta mennyt, niin yksi asia on muuttunut niin isosti, että se on tuolla verkkosivulla mainittu, että tämä asia muuttui. Mutta lähtökohtaisesti noin 70 sosiaalisen median välinettä, jotka tuossa kirjassa esitellään, niin ne on tämmöisiä hyvin suosittuja, vakiintuneita välineitä, että siellä ei niinkään paneuduta niihin välineisiin, joita nyt syntyy päivittäin ja häviää päivittäin. Eli käydään näitä keskeisimpiä välineitä lävitse. Ja kun siellä puhutaan tästä kulttuurista, joka on kehittynyt, kulttuuri on tunnetusti hidasta muuttumaan. Eli siinäkään ei kauhean paljon
kauhean paljon suuria radikaaleja muutoksia ole odotettavissa. Eli näinkin sitten kirja on ihan käypää kamaa vielä parin vuoden päästä, mutta että kun selvästi jotain asioita kuitenkin muuttuu, esimerkiksi YouTube-palveluun on tullut tuki HD-videoille ja kohta se yhdistyy Google-videopalvelun kanssa, niin nämä asiat sitten on sillä verkkosivulla sitten kerrottu ajantasolle päivitettynä. Aivan, mutta juuri tämä aihealueen luokitus, niin se säilyy hyvin pitkään ja se mitä on kirjoitettu pedagogiikasta ja se mitä on kirjoitettu tietoturvasta ja näistä hyvistä käytännöistä ja varoituksen sanat, niin ne eivät varmaan muutu moneen vuoteen. Aivan. Tuota noin. Mä luulen, että me ollaan tässä vaiheessa valmiita. Meillä on ehkä aikaa kysymykselle tai parille.